On se hyvä, kun tupakkaa ei saa enää mainostaa. Voi kun työpaikatkin olisivat savuttomia. Tuskin tapahtuu ikinä. Savuton työpaikka. En usko. Miten ihanaa, kun työpaikat ovat nyt savuttomia. Mutta kumpa ravintoloissakaan ei saisi tupakoida. Tupakointihan kuuluu ravintolaan. Ei savuttomuus ole mahdollista. Mitäs sanot, Eero? Ravintolat ovat vihdoin savuttomia. Mutta kumpa tupakkatuotteita ei näkyisi missään. Ei myymälöissäkään. Ei tule onnistumaan. Siitä aiheutuisi kaupoille lisäkuluja ja kassoille jonoja. Hei, nyt tupakat eivät ole enää näkyvillä, eivätkä houkuttele kaupoissa nuoria. Mitäpä jos julkisilla paikoillakaan ei saisi tupakoida? Epäilen suuresti. Voisiko se koskaan olla mahdollista? Mahtavaa. Nyt täälläkään ei ole tupakan savua. Eero, kuule. Kyllä parvekkeet ja talotkin pitäisi saada savuttomiksi. Eiköhän tuo mene jo liian pitkälle. Hyvä juttu, kun parvekkeelta ei tule enää tupakan savua asuntoihin. Kyllä koko Suomi saisi olla savuton, eikö vain? Kaipa mikään ei ole mahdotonta, mutta syön kyllä hattuni, jos Suomesta tulee savuton. Eero. Nyt kun koko Suomi on savuton, lapsillamme ja heidänkin lapsillaan on vihdoin puhdas ja savuton ympäristö. Kyllä, sinä olet ollut oikeassa savuttomuuden suhteen. Nyt ei voi muuta kuin onnitella.